Anyway, tänään on tatuointipäivä. Mä just lähdin kotoa. Sitten me mennään ottamaan tatuoinnit hetken päästä. Näette minkälaiset mua jännittää, tai oikeastaan ei jännitä. Mutta, no ei jännitä, mutta on aika kiva mennä. Tänään vasta päätettiin itse asiassa paikka, mihin me otetaan ne. Ja niin. No, pian näette senkin, mihinkä me ne otetaan. Semmosta. Mutta on aika kiva. Ihan vitsi, kattokaa mikä sää täällä on. Arsko vähän poistuu. Melkein 10 astetta lämmintä. Kevät tulee. Ja silleen, mutta nyt mä keskityn ajamiseen. Niin. Jee! Jännittääks? No ei. Ei jännitä. Sattuuko se? Ei. Saisin katsoa itsestään. Se on just hyvä, eikö se oo? Otetaanpas toi hetkeksi aikaa pois. Me ollaan siis Seinäjoella tatuointiliikkeessä, jonka nimi on Tatuointiliike. Mun tatskani on tehty nyt ja mä voisin hetken päästä mennä katsomaan, että miten siellä menee siellä. Nyt on tosiaan käyty tatuointi ottamassa ja me Lennin kanssa täällä jonotetaan autopesuun. Auto on ihan järkyttävän paskanen taas ja mä oon tosiaan lähdössä huomenna Tampereelle, niin haluan lähteä sinne puhtaalla autolla. Sitten mä meen tekeen kotiin ruokaa. Oon ollut vähän huonolla ruualla tänään, syönyt rahkaa ja riisimuroja aamulla ton treenin jälkeen. Meinaan mennä tekemään munakasta, missä on tonnikalaa ja sitten jotain kirsikkatomaatteja ja sit mä kattelen Lennille jotain ruokaa. Mitä tässä pitää tehdä? Missä pelissä? Tässä heilissä. Rakas, mä en tiedä. Siihen pitää kirjoittaa nimi. Niin. Mä en osaa, mä haluan kirjoittaa. Mä voin kirjoittaa sen nimen. Mutta me mennään nyt tonne autopesuun, niin hei buddy. Heippa. Onpas täällä sotkuusta. Mä täällä nyt on keskiviikko ja mulla on lepopäivä salilta. Mä vein Lennin kasiksi hoitoon ja tytöt on lähtenyt kouluun. Ja mä tossa vähän kuvailin Instagramiin yhteistyöjuttuja muun muassa näistä Rockersin koruista. Hei, mä kerron sen myös täällä. Rockers.fi, niin heillä on nyt lockdown sale siellä ja Fitsusanna-koodilla sä saat jo alennetuista hinnoista -15%, joten kannattaa käydä katsomassa, jos sieltä löytyisi itsellesi jotain semmoista kivaa. Mulla on siis nämä murskakorvikset nytten korvissa ja murskakaulakoru. Mä oon laittanut sen kaksinkerroin, koska mä tykkään, että se on lyhkäsempi ainakin nyt tämän paidan kanssa. Hei, ja sitten mä aloitin maanantaina
Hitto, kun siellä tulee vettä. Vitsi, mikä sää oikeesti. Niin. Aloitin maanantaina on demand paodietin. Ja siis aivan superhyvältä vaikuttaa. Joo, mä teen treenejä 4 viikossa. Ja sitten, hitto kun väsyy käsi, mihin mä laittasin tää? Tonne, kuivauskaappiin. Tämähän olikin hyvä. Niin, se kestää 10 viikkoa. Ja mä nyt katon vähän mun, tai että miten mun kunto etenee, että onko mä siellä sen 10 viikkoa vai vedänkö mä semmosen 8 viikkoa. Nyt mä meinaan siis olla viikonlopukin nyt ihan sillä dietillä, koska mä veikkaan, että se on syy siihen, miksi mun paino ei ole hirveästi laskenut, koska jos mä viikot vedän niin kuin ruokavaliolla ja aika siististi ja sit viikonloppuna mä oon saattanut vähän herkutella, niin se vähän sekoittaa aineenvaihduntaa ja sitä kaikkea koko touhua, niin se ehkä sopii semmoiseen niin kuin ylläpitämiseen, jos mulla olisi paino niin kuin ihan jees ja silleen, niin kuin, että mä olisin semmoisessa kunnossa, mihin mä olisin nyt tyytyväinen ja mä haluaisin pitää kuntoni tässä, niin silloin se ehkä toimisi, mutta se kun mä haluan pudottaa painoa nytten ja kiristää kuntoa, niin silloin se ei vaan toimi, että viikonloput vedetään ihan miten sattuu ja sitten niin ollaan niin kuin kunnolla ja sitten no, tajusitte pointin. Mut siis mun pitäisi tänään pikkusen vielä kuvailla noita yhteistyöjuttuja. Äsken tuli viesti yhdestä treenivaatefirmasta. Mä oon aika kauan odottanut, että mä pääsisin testaamaan heidän treenitrikoita, koska oon kuullut niistä niin paljon hyvää. Ja nyt sieltä äsken tuli viesti, että heillä on tullut kuorma. Niin mä saan sieltä, eiköhän mä vaikka laittaa tuota kaappia kiinni, kun te ootte siellä. Tai siis mun puhelin on siellä. Mitähän mä olin sanomassa? Ei voi muistaa enää, mutta siis joo, töitä pitäisi tänään pikkusen tehdä paojuttuja. Joo, siis tuosta valmennuksesta vielä sen verran, että se on siis semmonen valmis valmennus, minkä sä voit käydä itsellesi lunastamassa Paosopin verkkokaupasta. Ja sä voit aloittaa sen ihan koska vaan. Eli jos sä ostat sen tänään, niin sä voit aloittaa sen huomenna tai vaikka viikon päästä. Ne ohjelmat näkyy siellä muistaakseni 2 viikkoa vielä sen jälkeen, kun se valmennus loppuu. Eli siinä tulee treeniohjelmat. Sä voit valita, ainakin tuossa paodietissä, minkä mä otin, niin sä voit valita, että treenaatko sä 4 kertaa vai 5 kertaa viikossa. Ja sit siellä menee ne ruokavaliot silleen, että esimerkiksi alle 65 kilosille on oma ruokavalio, sitten 65-75 kilosille on oma ruokavalio ja sitten se menee niin kuin tolleen, että ne on niin kuin laskettu painon mukaan. On mahdollisuus myös siihen, että jos sä haluat niin kuin pikkusen henkilökohtaistaa sitä tai sulla tulee jotain semmoista isompaa kysyttävää tai haluat niin kuin, että siihen tehdään jotain muutoksia sulle henkilökohtaisesti, niin sun on mahdollisuus ostaa sitten valmentajilta semmonen valmentajan vartti, kun se on nimeltään. Se maksaa hieman, mutta se on kyllä sen arvosta. Ja sitten toki siellä on foorumi, missä voi kysellä sitten ihan niin kuin ilmaiseksi kaikkia juttuja, että voinko korvata vaikka kaurahiutaleet riisikakuilla tai mitä kaikkea nyt mieleen tuleekaan, niin semmonen palvelu on sitten tietenkin käytettävissä. Ja se ei ole tosiaan edes mikään paha hinta, se on niin kuin alle satkun toi valmennus. Ja sä pystytte tallentamaan itsellesi. Mä rupean nyt pian syömään, mä oon aamupuuroa syönyt ja sanonko mä jo, että mulla on lepopäivä. No mulla on lepopäivä tänään, mä en tee tänään yhtään mitään. En edes mene lenkille. Siis lenkithän mulla vähentyi nyt tän dietin aikana, siis mähän oon tähän asti vetänyt melkein joka päivä sen vähintään 45 minuutin aamulenkin ja nyt tällä hetkellä mä teen niitä sitten 3. Siinä olisi ollut vaan yksi aamulenkki, mutta sitten 2 hiittiä, niin sitten mä korvaan ne hiitit, koska mä vihaan hiittää, niin mä korvaan ne aamulenkeillä, eli mä teen 3 aamulenkkiä. Noin. Kukkuu. Jaha, telekkari meni itsellensä päälle. Tänään on pipapäivä, kun on niin paskanen tukka, että pitäis mennä pesemään tukka. Hei, ja sitten on oikeesti pakko puhua yhdestä semmosesta asiasta kuin vaihdevuodet. Mähän on ihan satavarma, että mulla on vaihdevuodet ollut jo niin kuin ainakin sellaiset pre-vaihdevuodet, niin kuin, eikös pre ole vähän niin kuin ennakkovaihdevuodet, elikkä siis, että ne on niin kuin alkamassa ainakin tässä lähiaikoina. Katsotaanpas. Vaihdevuodet. Testi.
Vaihdevuodetesti. Bla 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 bla. Vuodenvaihdet, ei kun vaihdevuodet, alkavat suurimmalla osalla naisista 45-55 ikävuoden välillä, mutta vaihtelua voi olla jopa 40-60 ikävuoteen. Miesten vaihdevuosia kutsutaan nimellä andropaussi, jossa miessukupuolihormonin tuotanto laskee iän myötä. Mä en ole ikinä kuullut, että miehilläkin siis voi olla vaihdevuodet. Okei. Tyypillisiä vaihdevuosioireita ovat mielialan muutokset. No, tää on nyt tosi vaikea, koska mun mielestä naisilla muutenkin siis mieli voi muuttua niin kuin 0-100 ihan niin kuin noin vaan. Ärtyneisyys, en oo ärtynyt. Hikoilu, niin sanotut kuumat aallot. En mä tiedä. Univaikeudet ja väsymys. Hei, sitähän mulla on ollut. Siis mähän en oo nukkunut kunnolla. Mähän oon saattanut siis. Joo, silloin kun mä lähdin Tampereellekin, niin mähän en nukkunut kuin 2 tuntia. Mä menin 10 illalla nukkumaan, nukahdin 12. Ei kun heräsin. Ihon limakalvojen kuivuminen, ei, kuukautisten loppuminen. Tihentynyt virtsaamisen tarve, virtsan karkailu. Virtsan karkailua ei ole, ei, sitä ei oikeasti ole. Kerran oon pissannut housuihin, mutta silloin mä olin raskaana. Okei, täällä on kysymyksiä. Vaihdevuosien paikallisoireet ovat yleinen naisten vaiva. Kuinka monta prosenttia vaihdevuosi-iän ylittäneistä naisista kärsii limakalvon kuivuudesta ja arkuudesta? No en tiedä, mutta miten tää liittyy muhun? Miten naisen ikä vaikuttaa paikallisoireiden esiintyvyyteen? Siis eihän tämä nyt ollut mikään testi niin kuin muhun liittyen, vaan yleensäkin vaihdevuosiin. Ai, tämä oli vaan siis, että testaa tietosi. Psyykkiset oireet ei ole. Pisimmillään oireet voivat jatkua jopa 15 vuotta. Yli 15 vuotta. Hei, miettikää. Jos 40-vuotiaana alkaa vaihdevuodet, niin sitten ne voi niin kuin 25-vuotiaana voi alkaa esivaihdevuodet. No joo, ei mulla ehkä ollutkaan vaihdevuodet, mutta siis voi olla. Ne voi. Siis vitsi, tuolla rupesi satamaan nyt lunta. Mä en oikeesti kestä tätä Suomen kevättä, tää on ihan paskaa. No, se vaihdevuosista. Mä rupean nyt syömään. Tää suora myös vettä. Oikeesti muista vaan juoda vettä. Mä rupesin just syömään mun toista ruokaa tälle päivää. Kanaa ja kasviksia. Ja öljyä ja suolaa. Mä voisin vaikka ensi viikolla kuvata jonkun noista reeneistä seuraavalle tupevideolle. Ja muutenkin sitten, kun tietää, että on mennyt niin kuin vähän pitempi aika tästä tätä diettiä, niin vähän fiiliksiä siitä, että miten on mennyt ja silleen. Mä voisin nyt kyllä itse asiassa lopettaa tän tähän. Oikein paljon kiitoksia, jos jaksoit katsoa tämän videon. Muista tykätä, jos tykkäsit. Kommentoi videota. Muista tilata kanava tosta. Me nähdään sitten seuraavalla videolla taas. Voisin tehdä vaikka semmoisen My Day-videon, jossa mä kuvaan mun yhden päivän aamusta iltaan asti. Kaikki mitä siinä tapahtuu. Siitä asti, kun mä herään ja siihen asti, kun mä menen nukkumaan. Niin. No, mä nyt taas höpäjän tässä aivan omieni. Ei muuta kuin ensi kertaan. Moikka!